Wimma, Wimma, there, the cat. Ai se semmonen Siperia haski. Wimma, tuu vielä. Tule, tule. Tule, tule. Ei ollut kiva. Tuu kättä, tuu. Siinä on valmis polku. Wimma ei. Tato. Wimma, tule. Noin. Tuu kättä. Toi tuo ainakin kuntoa, kun tuossa tota, lumessa mäyrii. Täällä. Onkohan tää jo liikaa? Joo, jalat tällaiseen. Tulee viimaa tänne.